jäljellä. 1-0 taululla. Mikael Granlund syöttää luukulle. Siitä menee Pesonen kumoon ja ilmaveivillä vääntää nyt nuorempi Granlund kiekkoon sisään. Näinhän täällä veivataan. Hupsista. Ja tässä hallissa tämä ei ole ennennäkemätöntä, sillä täällä vuosi sitten suunnilleen näihin aikoihin pisti nuorempi Lajunen teki ilmaveivimaalin. Siinä hapotti hakan päällä aika pahasti. Näille veljeksi, tämähän on jokapäiväistä kauraa. Kyllä. Siihen jää irtopala luukulle, Pesonen nurin. Ja tässä vaiheessa varmasti ajatus on se, että pistänpä tästä niin kuin velipoikakin pisti. Niin. Nyt on aikaa ja tilaa ja hups. Maa. Loistava 1-1 maali. Kyllä. Siihen se vaan pysähtyi. Ja Koivisto on siellä jään pinnassa. Voi masentuneena todeta, että peli on 1-1 numeroissa. Joo, siinä ei ollut Koivistolle jakaa. Markus Granlundin 4.